Palloliiton menestyksen lippulaiva on nostanut nyt pulleat purjeensa. Kompassi osoittaa kohti Hollannin maalia ja Uzbekistanin MM-lopputurnaus siintää horisontissa. Ikimuistoinen futsalilta edessä, ehkä jopa yksi kaikkien aikojen illoista suomalaisen futsalin parissa. Ja Tahiri. Tahiri haastaa keskustalla. Onko kaukaa? Koimäki torjuu ja ei kimpoile pallo siihen Martinusin lähettyville. Kohti alasuutaria pallo pomppii. Alasuutari rauhoittaa alaspäin Koivumäelle. Kytölä pyytää vasemmalla syöttöä. Nyt on vähän juoksulinja. Ovat menossa yhteen, kun sitten Kytölä alasuutarille. Siinä on lähellä, että tämä tehoduo iskee jälleen. Oli upea tuo Jukka Kytölän syöttö. Tahiri. Tahiri irtopallossa Vahvin. Bukari ja keskusta tulee. Koivumäki torjuu. Tätä nähtiin ensimmäisessä osassa jo. Sanotaan, että 6-7 kertaa vastaavan kaltainen tilanne. Ja jälleen Bukari siihen vetopaikkaan pääsee, mutta onneksi Suomella on Antti Koivumäki. Kyllä, ja siellä oli Suomen kevyt jalkasi kaveri Iiro Vanha vastassa. Ja silti pääsee noin selkeästi. Hyvin seuraa Alamikko Tervo. Riistää pallon. Kangas. Kiva kierre on tuossa, sieltä tulee käynyt vähän selkäpuolelle, Kunnas, ja kyllä siitä rike tulee, siellä käy kaukana maalta, mutta olipa upea tuo Kasper Kankaan avaus tuonne laitaan. Siinä näki, että nyt on kaunis kierre, oikein sellainen silmiä hivelevä, jopa kosketus sellainen kashmirvillainen tuohon palloon Kankaan. Hyvä vapaapotkupaikka jälleen Suomelle. Pela ei koske palloa. Alamikko Tervo laukoo ja ei ole kaukana. Gretieri kautta päädystä yli. Hyvä variaatio Suomelta. Kyllä saa tykättyä palloa. Martinus. Wada. Suutari on edessä. Wadahin laukaansa. Se on menossa takayläkulmaa, mutta Antti Koivumäki torjuu hienosti tuo vedon. Loistava torjunta Koivumäki. Tärkeä. Siinä nähdään vielä erinomaista kuvakulmasta tämä hidastus. Tullaan edelleen. On aina pelaajana siellä ylhäänä Suomella. Nyt hakeutuu hyvin Lintula laidassa vapaaksi. Kääntyy vasurilla lauta. No niin, nyt saadaan Lintulaltakin sitä sähköä, mitä on toivottu. Toivottu terävä käännös ja kelpo yritys toki ohi maali. Hyvin oli Tero Intola matkalla sinne takatolpaan. Hyvin antamassa kulmaa. Jere Intola siellä taustalla ja hyvin tulee nosto Jere Intolalle ja tarkka. Tarkka ei lähtenyt raivolla potkaisemaan, vaan sisäsyrjällä sijoittaa alakulmaa kohden. Käytöltä hieno torjunta. Pelaat eivät kentällä ole tekemässä itselleen, vaan joukkueelle. Sen eteen on tehty kovasti töitä. Nyt tulee paha harhasyöttö. Martinus empii sen jälkeen. Laukoilla laukoo. Pallon maali. Hollanti johtaa 1-0 ja aika katastrofaalinen menetys tapahtuu. Vanha kirmaa vierellä ja sinne paiskautuu. Attahiiri aika kovaa. Täällä on valokuvaa Jussi Eskolaa päin. No peli saa jatkua. Vanha. Kunnas teräintävä! Nyt on loistopaikka, mutta uhrautuvasti puolustaa Hollanti. Oliko se Gretier, joka viimeisenä siihen osuu? Kyllä vai? Ja samalla myös Hollannin numero 4 palaa kentälle. Korpela. Pitää palloa. Korpela haastaa käytiltä. Erinomainen torjunta. Sen jälkeen nämä kasvojaan pidellen sinne. Ei tule siitä rikettä. Kyllä siellä Miro Vanha on hommaa pahoittelemassa. Kangas. Kangakselle vetopaikka ja sieltä viuhuva kuti käy torjuu kulmaksi. Tässä nähdään, että minkälainen muulipotku Kasper Kangakselta löytyy. Nämä kaksikko siis vaihtelee näissä Suomen kentällisissä, kun Justus Kunnas erittäin hyvät ensimmäiset askeleet ja Kunnasta revitään. Sieltä nousee keltainen kortti Bujujanille ja vapari Suomelle. Se oli loistava laidapuolen haasto Justus Kunnakselta. Lintula zoomailee, että mistä se paras väli löytyisi. Vanha laukaus yli menee. Ja
laittaa pystyyn Owada. Martinusin paikka ja 2-0. Hollanti näyttää maaliteon mallia. Se on yksi paikka ja sinne pelataan takaoveen Kunnaksen selän taakse. Ja Owada on rakentamassa maalia. Useammankin maalin takaa futsalissa voi tulla. Voi tulla mukaan, kun Hattahiri takapäin sinne suoraan jaloille. Ja tästä pitäisi kortti mielestäni nousta. Tässä on pelaajamassa edessä. Korpela on siellä, Alamikko Tervo. Ei lau ainakaan suoraan, ei se ole Korpela kaava, se on Kunnas! Ja sinne kajahtaa takarautaa niin, että herähtää ja kolisee. Se oli täydellinen vastaus tuohon Hollannin 2-0 maaliin. Ja Justus Kunnas, jestas mikä tykki. Fantastinen maali. Suomi käytti jo ensimmäisellä puolella tuota samaa vaparikuviota ja nyt on niin painava potku, että maalivahdille ei ole mitään saumaa. Kangas. Kangas eteenpäin ja sitten puhuu vasuri, mutta ei vielä riittävän likaista kieltä Hollannin kannalta. Lintula. Vanha. Korpela. Ja siitä hakee sen kuudennen. Kooli Jani Korpela. Ja parhaimmillaan tiesi mitä tekee. Kammottava hevosen potku käy. Ei ole mikään maailman isokokoisin maalivahti. Lupa tulee. Kunnaksella jo yksi maali. Ei tule toista. Käy torjuu. No, edelleenkin. Jos tulee se 7. rike, niin sitten mennään taas 10-metriselle. Intalalle pomppiva pallo! Ja Lassi Lintula! Tämähän varattiin! Lintula jatkaa päällä pallon verkkoon! Suomi tasoittaa! Ja jälleen hyökkäyspään erikoistilanne tuottaa tulosta. Se on se Suomen futsalin salaisuus. Lintula osuu. Ai että. Ei ole Lintula liikaa onnistumisia tullut vielä tähän otteluun, mutta tämä me otetaan ja tämä kelpaa. Ja siihen pelataan kohdalla! Sen aina pappi käynti kautta! Vanha tekee loppumattoman liukutuuletuksen! Ja Suomi siirtyy ensimmäistä kertaa tässä toisessa osassa johtoon ja tarraa kiinni MM-kisapaikkaan. Samalla Hollanti aika lisää. Ihana vuoto Lassi Lintulalta siinä, niin Jani Korpela loistava syöttö ja vanha sijoittaa sinne ja ai kun pomppii kivasti. Oto on ja edusti palloa vangitsemaan kulma. Seurauksena se annetaan Bukariin. Bukari veto matalana, Kangas venyttää vasurinsa. Lintula vastassa, Bukari laita, Owada, Korpela edessä, Owada huudastaa ja nyt on melkoinen sählinki maalillessa. Tukka kykänä, hoita, tässä Lilja kiitää, mutta ei ehdi palloon. Vielä ja Owada 20 sekuntia aikaa. Bukari. Tukka Kytölä on vastassa. Ei halua päästä sinne keskustaan, sinne Bukari pyrkii. Kytölä seuraa, on varjona. Bukari loukaus ja se ottaa kimmokkeen. Ja menee ihan tolpan juureen. 6 sekuntia jää peliaikaa jäljellä. Tähän peli kunnolla Bukari laukaus alasuutari. Saa jalkansa väliin. Suutari hankkii. Hyvin puolustettu, hyvin hankittu. PP 70 kasvatti elämänsä isoimmassa paikassa. Suomen mestaruuksia on tullut kausi toisen jälkeen. Takaa futsali pelaajalle, tulee lupa. Tero Intala veturimaan, ottaa Lintula irtokaraa. Ei saa verkkoa. Pienten marginaalien laji. Siinä
mitään rikettä ollut. Ei vain saa Lintula tuota irtopalloa verkkoon. Tyhjänä ammattavaan verkkoon. Vain 7 maata Euroopasta pääsee mukaan MM-kisoihin ja se jo kertoo kuinka vaikeaa tuonne on päästä. Lintula jatkaa Korpelalle. Tero Intala käy, torjuu, lähtee sen jälkeen maalintaa vastaan. Antaa vähän vauhtia alaselästä, peli saa jatkua. Joutuu tuomaristo rauhoittelemaan. Kretier laitaan. Jabu ei saa palloa, vaan sen ottaa Korpela. Ja nyt ei sitten tule, vaikka se nyt näytti. Kyllä tulee. Elvennältä. Tuliko? Joo, tulee. Joo, katson ensin, että siinä lähimpänä oleva tuomari, kakkostuomari, ei reagoi, mutta täältä Hollannin penkin vieressä ollut Juan José Codero Gallardo antaa. Edellinen meni rimaan. Lähellä käytiin. Sanooko se kuuluisa kolmas kerta? Toden ei sano vieläkään. Okei, nyt vaan pitää jatkaa. Ei tässä. Kyllä. Anikko Tervo. Alasuutta rihin ja lähtee pystyyn. Sinne pala! Sekuntia, että nyt on pallo verkossa alasuutarilta, hienoa pelaamista. Käy. Vada, nyt jää laitaan. Kretier vapaaksi, nopeasti kuitenkin vanha palaa pallon alle. Kretier. Martinus. Vada. Erävät liikkeet Vadeilta ja sen jälkeen lähtee tarkkaakin, tarkempi laukaus. Ja Hollanti johtoon. Hollanti 4-3 johtoon. Homma jatkuu edelleen. Mutta aktiivisesti pystyy Hollanti kuitenkin pallollisen antamaan painettavan nyt. Lintula ei saa syötettyä takatolpalle. Korpela, pala Mikko Tervo. Nyt on paikka! Nyt on paikka siellä! Chajarenessa ja sen jälkeen veto. Veto menee ohi. 44 sekuntia näyttää digitaalit tällä hetkellä. Sen verran on armon aika. Pitkä avaus vanhalle. Vanha lähtee kuljettamaan. Viimeinen rynnistys Suomelta. Alamikko Tervo. Tero Intala. Alamikko Tervo. Korpela. Korpela. Tero Intala. Ottaa hyvä viidettä ja hieno laji. Nyt päästään vielä ampuun rankkareita. Jani Korpela, Suomen ensimmäinen vetäjä. Ja Korpela! Kroppansa väliin, mutta ei auta. Pallo verkkoon ja ei pelannut mielestäni vaihtoakaan. Antti Koivumäki poppi viivalla. Ei pysty millään. Ihan yläkulmaa Ben Kalusioita. Ei riittänyt. Kangas ja Vuore varmasti murkkaan. Ei jätä jossitteluille sijaa. Ja se oli rankkari. Siinä on jo Koivumäki lähellä, mutta niin korkealle se menee, että ei tuolla rintakehällään pysty. Justus Kunnas teki yhden maalin, tärkeän maalin, jolla Suomi tuli 1-2 tilanteeseen. Rankkarit 2-2. Kunnaksen rankkari ei! Se ei uppoa! Käyk torjuu! Kannas hymyilee siellä. Hän upotti oman rankkarinsa. Ja Bujusan keskeltä sisään. Toistaiseksi ainoa, joka ei ole onnistunut. Alamikko Tervon rankkari. Ja
Nyt lähtee ihan toiseen suuntaan. Numerolla 26 ei pelannut välttämättä yhtään vaihtoa toistaiseksi, mutta onko rankkari spesialisti? No, näköjään on. Vuore varmasti. Iiro Vanha ja nyt on pakko tehdä. Valtavat paineet varmasti Vanhalla. Käy pomppii viivalla. Vanha rankkari! On varma, mutta nyt tarvitaan se torjunta. Mieletön urotyö. Niitä urotöitä Koivumäki teki Hollannissa EM-kisoissa. Silloin ei rankkareille päädytty. Nyt pitäisi torjua. Ovanda! Ja Ovanda! Laukoo pallon maaliin ja se tarkoittaa sitä, että tälläkin kertaa se Suomen MM-unelma menee murskaksi ja Hollanti palaa 24 vuoden jälkeen takaisin MM-lopputurnaukseen. On tää julmaa. Tän lähemmäs ei varmaan voikaan päästä. Uskomattoman hieno taistelu. Uskomattoman hieno matsi. Ja niin pienestä kiinni. Niin, se luu, se täysin koluttu luu jää vain käteen. Ja se pettymyksen määrä Suomen pelaajilla, niin se on valtava. Tämä oli kaikkien aikojen sauma päästä kisoihin. Protestien kautta sekä Suomi että Hollanti tähän pisteeseen pääsi. Arpa oli suosiollinen. Hollanti oli se, jonka Suomi halusi saada. Se oli etukäteen se helpoin vastus, mutta niin vain Hollanti on se, joka tästä parista jatkaa Uzbekistaniin.